Joo, eli morjesta vaan kaikille, ja tänään me kuvataan vähän Hunger Gamesia Mineplex serverissä, kuten aina. Miten me yritetään ottanut kommentteihin jotain muita pelejä, tai ei pelejä, vaan pelimuotoja, tai vaikka eri servereitä. Tai mitä pelimuotoja te haluaisitte multa näkevän? Okay. Ai vitsi, kologi. Mitä pitsiä mun asetuksesta? Mitä ihmettä mulla lagaa? Ei tässä vaan ne tapansut sitä sillä välillä. Onko GG? Mitä mun FPS:lle tapahtuu? Kiitos. Mulla tuli kiva FPS-droppi tossa yhdessä vaiheessa. GG. Eli 44 blokki tonne päin. Jos olisi palvelilla. Onko se juoksee karkuun? Mä haluaisin tietää, missä tää jäbä vetelee. No, ihan sama. Tiesin, nyt toi rikkoutuu, sen mäkin käytin tonne. Toisen konvertys ei nyt ihan toiminut, mutta good try, bra. Mä haluan ton hatun. Eikö aina tarvitse mitään. Tässä nää on ne kamat, mitä mä haluan tuolla enchantment tabella. Mä käyn enchanttaamassa ja sitten mä menen suplille. Siinä on tämän pelin tekniikkaa. Joo, eli saatiin sharpness miakkaan. Ai. Toi voittas just äsken. Onko toi aika GG? Mä en jaksais katsoa mitä kamaa siinä. Mä haluaisin löytää niin sen syklin vaan. Jep, se on tuolla. Mä en kerkää sinne. Jos siellä on joku niin rip. Juokse, klompi, juokse.
GG. Mulla on ihan lovit. Ok, siellä ei ollut mitään kovin hyvää, mutta mä haluan vaan syödä. On tossa ikran levyisuus. Mua pelottaa luulata tällaista. Noin. Toi oli muuten aika hyvä fight. Se on muuten aika hyvä peli. Menee muuten aika hyvin. Käväs enchantaamassa. Ei tuu ketään takaa, meillä on ihan hyvää kamaa. Sitten vielä mihinkään, mä en muista mistä. Siitä saa joku vähän kamaa. Oiskohan tää kulma? Please. Ei sitten. Se on tietenkin just kaikki kauitan kulma, minne mä menen. Se on toi kulma mun tietääkseni. Kaikki muut kulmat on jo käyty läpi. Siellä on tyyppikin. Run away. Siinä. Se on tossa muuten. Kiitos. GG. Missä se enchantable nyt on? Onko se tuolla? Mä veikkaisin, että se on tuolla. Lol. Kiitos. Koska tuo leveli on nyt ihan kivasti. Juu. Tää peli olisi vähän niikosti GG. Onneksi muuten lähin ajois pois, koska reunat. Toi ei kärkää mitenkään tullut. Tai no fuckit, mä koitan ottaa sitä. Ei ollut verttiä. No. Saatimme tälläin. Oispa tuli jotain timanttischesta tai jotain. Olkaa, mulla on 2 tyyppiä vastassa ja... Veikkaan, että niillä ei parempaa kamaa kuin mulla. Joo.
vitsin tyhmästi. Noobit, älkää juoksu karkuun. Joko ei mulla varaa sanoa, mut siis. Älkää juoksu karkuun. GG, sit vielä toinen. Missä jäbä vetelee? Ei povi. Come on, et sä väkää voi olla näin nuubi. Fightaa ees! Kunnon karkuun juoksijoita. GG. GG. Tää oli niin hyväkin peli, mutta joo, eli tää video olisi tässä ja muistakaa tilata ja tykätään, nähdään seuraavan videon parissa. Se olisi sen saakka, moi moi moi!